No niin, tervetuloa tänne meidän studioon. Haluaisitko kertoa, että kuka sä oot ja minkälaista musiikkia sä sävellet? No, mä olen Joel Werner ja mä sävelen tämmöistä semmoista, mitä sielusta tulee. Mahtavaa. Mitkä oli sun inspiraatiot tälle Nosea-kappaleelle? Mistä se sai juurensa? Mistä sä lähdet kirjoittaa tätä kappaletta? No tällä biisillä on aika pitkä tarina oikeastaan. Se ensimmäinen versio, tästä on niinku, muokkaantunut vuosien varrella aika paljonkin. Ensimmäinen versio, joka tästä mä sävelsin, oli vuonna 2020 omaa kitara C-kurssia varten. Ja siinä se, kun aloitti säveltää, niin lähtökohtana oli tutkia kitaran semmoisia nykytekniikoita ja kaikkia erilaisia tapoja soittaa, minkälainen tekstuuri on kitaralle ominaista. Jotenkin tehdä semmoinen itselleen semmoinen paketti, että mitä kitaralla pystyy tekemään. Ja yksi asia, mikä siinä tuli, oli se mikrotonaalinen vire. Eli tämmöistä kuulostaa. Niin, tämmöinen. Tämän kuulostaa, joo. Ja siitä sitten kun rupesi tätä kitaraa syvemmin tutkimaan, niin ne jutut, mitä kirjoitti tai tuli, niin se oli hyvin semmoinen, tai herätti itselleen tunteetta semmoisesta ruumiillisesta pahoinvoinnista. Ja se pitkälti johtui siitä, että kun siinä on se mikrotonaalinen vire, niin siellä tulee semmoista akustista heijaamista, että kun kaksi säveltä on lähellä, mutta ei ihan se sama hertsimäärä, niin sitten siihen tulee semmoista heijaamista. Niin, eli siellä on esimerkiksi tämä, niin. kun tästä lähtee. Niin. Mutta se on just toi hetki, kun siellä on sitä eetä ja ne kaikki huojuu, niin se on aika semmoinen, niin kuin sä puhuitkin, niin kuin fyysinen kokemus. Ja se on mun mielestä semmoinen, niin kuin, jos mä saan siis kommentoida, niin on semmoinen jotenkin uusi ulottuvuus, mikä sitten tulee just näissä mikrotonaalisissa vireissä niin kuin jotenkin hyvin niin kuin tutuksi. Se tuntuu alussa, kun rupeaa soittaa, niin tuntuu aika erilaiselta, mutta sitten sitä jotenkin alkaa tykkäämään jollain niin kuin semmoisella uudella tavalla. Että sit se on niin kuin tosi mielenkiintoista. No siitä sitten lähti liikkeelle semmoinen, että kun rupesi miettimään, että okei, nyt näistä ajatuksista pitäisi rakentaa semmoinen kokonaisuus, niin siitä rupesi syntymään semmoinen niin kuin narratiivi semmoisesta, että niin kuin henkinen pahoinvointi alkaa niin kuin ilmentyä fyysisesti, kunnes se lopulta sitten niin kuin purkautuu väkivaltaan. Oho. Niin kuin siinä lopussa tulee sitä kitaran hakkaamista. Jep. Sitä ei nyt näytetä, se on liian väkivaltaista. K18. Niin kuin lähtökohta oli tutkia kitaraa, niin se monta vuotta kulki nimellä etydi tai study, kunnes jossain vaiheessa palailija rupesi miettimään, että eihän tämä etydi ole ollenkaan, vaan enemmän semmoinen draama. Niin sitä rupesi jotenkin koko ajan enemmän siihen suuntaan veistämään. Ja sitten siihen tuli, elektroniikat oli aina mielessä, mutta ne ei vielä siinä ensimmäisessä versiossa ollut samat kuin nyt. Mä rupesin koko ajan enemmän ja enemmän sitä heijauksen roolia kasvattaa siinä biisissä. Ja sitten mä päätin, että sen jälkeen kun oli tutustunut Alvin Lucierin musiikkia, ja sillä se käyttää
Sillä on niin kuin biisejä, jotka perustuu täysin siihen niin kuin akustiseen heijaamiseen. Se käytti näitä sini-aalto-oskillaattoreita tosi paljon. Ja mä sitten sen sävellysten perusteella niin kuin, kehitin tähän semmoisen niin kuin tason siniaalto-oskillaattoreille, jotka kitaran kanssa luo sitä niin kuin heijaamista enemmän kuin mitä vaan se kitara yksin pystyy, että se niin kuin sen biisin läpi silleen kasvaa se semmoinen. Eli tämä biisi lähti siitä, että sä olit tutkinut kitaraa C-kurssiin ja sitten sä tajusitkin, että tässä on niinku aika iso draamankaari ja sen päälle vielä tuli elektroniikka. Niin, siis aina oli mielessä, että he haluaisi niinku miettiä myös, että miten kitara niinku menee elektroniikan kanssa, mutta se mitä mä olin alun perin miettinyt elektroniikasta, niin se jäi aika aikaisin, että siihen rupesi miettimään jotain, mikä sopii sen niin kuin, tämän draamankaaren kanssa mun mielestä paljon paremmin. Joo. Miten sitten, kun sä oot itse kanssa niin kuin kitaristi, niin minkälaista se on kirjoittaa kitaralle? Onko se niin kuin helppoa vai onko se semmoista niin kuin, vaikeaa, koska sä tiedät, mikä sillä toimii ja mikä sillä ei toimi? Mun mielestä kitara on ehkä yksi vaikeimmista soittimista kirjoittaa niille, mitä mä nyt oon säveltänyt. En ole vielä kaikilla. Varmaan löytyy joku kinkkisempi, mutta se on hyvin jääräpäinen. Niin. Että sillä niin kuin pystyy tekemään tiettyjä asioita tosi hyvin, mutta sillä ei pysty kirjoittamaan mitä tahansa, vaan sen pitää olla niin kuin tälle soittimelle hyvin ominaista, että se kuulostaa hyvältä. Et esim. Ei voi vaan niin kuin pianolla kirjoittaa jotain ja sitten antaa kitaristille se soita, koska se saattaa olla jopa niin kuin mahdotonta tai sitten muuten se ei niin kuin kuulosta hyvältä. Ja se, mistä mä niin kuin itse tykkään kitarassa, on se niin kuin vapaiden kielten ja huiluäänten käyttö. Et se pitää, kun se, että niin kuin sinne jää soimaan asioita, että Ja sehän just vapaiden kielten käyttö on aika olennaista, niin kuin vaikka sitä sitten jossain romantiikan ajan sormituksissa niin katsottiin tosi pahalla. Niin. Mutta se on myös kitaran se vire, sehän on suunniteltu niin kuin hyvin tonaalista musiikkia varten. Että sitten kun mennään tälleen uudemman musiikin pariin, niin siinä saattaa tulla joitain esteitä, jonka takia sitten vaihdetaan sitä virettä. Tälleen. Mä itse tykkään tuosta S-vireestä tosi paljon. Olen käyttänyt sitä muutenkin. Se myös antaa koko kitaralle uuden semmoisen resonanssin, kun siellä ei ole se E-kieli värisemässä, vaan se antaa vaan semmoisen niin synkemmän värin kaikkeen siihen, niin kuin mitä kitaralla soittaa. No miten sitten tästä kappaleesta, siellä on tämä alun teema. Niin tämä on se kappaleen varsinainen teema, joka ehkä paljastuu vasta siellä lopussa. Joo, se kyllä esiintyy siellä läpi kappaleen eri muodoissa. Ja myös siinä alussa se esiintyy silleen, varsinkin niiden heijausten kanssa aika silleen niin kuin jotenkin jännittyneesti, että siitä lähtee liikkeelle semmoinen pahoinvointi. Ja tuolla lopussa se tulee tolleen pelkistetymmässä versiossa, joka on niin kuin silleen
kaiken sen jälkeen, mitä tässä biisissä on nyt käyty, niin silleen levollisempi, jotenkin hyväksyvämpi siitä, mitä nyt on tullut koettua. Semmoinen tietynlainen mielenrauha kaiken tämän jälkeen. Ja siitä sitten, kun se esiintyy täällä lopussa, niin siitä siirrytään semmoiseen täysin uuteen materiaaliin, kun mä halusin sitä, tai tässä niin kuin mennään aika synkkiin paikkoihin, niin mä en halunnut, että se on niin kuin epätoivoinen se teos, vaan että siinä on joku semmoinen toivon pilke sillä lopussa. Tuosta toivon pilkkeestä vielä tulee mieleen se, kun se on loppumassa ja sitten yhtäkkiä tai kun se loppuu ja tulee tää. Niin, toi suuri septimi, johon tämä niin kuin, se pääteema ja tosi paljon muutakin tästä niin kuin säveltasollisesta materiaalista perustuu tuohon suureen septimiin. Ja siinäkin ajatuksena oli, että siellä alussa tai biisin läpi se suuri septimi on niin kuin semmoinen elementti, joka aiheuttaa jännitystä, mutta sitten se koko biisi purkaantuu semmoiseen suureen septimiin, joka kuulostaa niin kuin levolliselta. Että siinä on semmoinen niin kuin kaari suurelle septimille. No miten sitten täällä on ihan vielä lopuksi näistä, mä en tiedä onko nämä tämmöisiä lainauksia vai tämmöisiä homage-tyyppisiä, mutta täällä on ihan selvästi Villa-Lobosta. Eli no nyt tässä on tää normaali video. Se on suoraan lainaus. Se on suora lainaus. Ja silloin kun tätä aloitti säveltää, niin kun rupesi käymään läpi, niin kävi just kitarakirjallisuutta läpi ja otti sieltä semmoisia juttuja. Ja mun mielestä se on niin kuin kitaralle hyvin ominainen se Villa-Lobosin ensimmäisestä etyydistä, se arpeggio-liike. Ja sitten täällä on vielä Takemitsua ehkä. Joo, siellä on ehdottomasti myös Takemitsulta niin kuin inspiraatiota, tietyt kohdat, just noin tommoinen niin kuin kotomainen soundi. Takemitsu oli mulle kitaristina tosi tärkeä säveltäjä, että se niin kuin uudelleen sytytti semmoisen, tai kun alkoi jossain vaiheessa itseään niin kuin se espanjalainen romantiikka, siihen alkoi kyllästyä, niin jotenkin sitten kun löysi uuden musiikin kitaralle ja etenkin Takemitsun, niin se silleen herätti uudestaan, että hei, tällä soittimella pystyy tekemään jotain sittenkin. Mitäs sitten vielä viimeiseksi, että onko kitaralle tulossa lisää kappaleita vai onko tää viimeinen teos, mitä kitaralle tulee? No kyllä, kitaristina se kitara soi koko ajan ja koko ajan niin kuin merkkaa juttuja muistiin, niin olisi aika omituista, että ei tule kitaralle enää mitään. Kiitos haastattelusta ja Kiitos. kaikkia hyvää.